No niin. Aika jännä, kun rupeaa kuvaa jotain niin sanottua kotivideoa, niin ei ole ymmärrystä edes siihen, että miten se perkeleen hemmetin kamera toimii. Ja pääsiäinen paukkii päälle, niin pääsiäismaha. Pääsiäiskoira ravistelee itseään siinä, kun sillä on muuta tekemistä. Niin nyt en yhtään tiedä, täytyy sanoa, että meneekö videot talteen tai äänet talteen, mutta nyt tehdään sellainen temppu, että noniin, kerjäläinen, sinä et saa yhtään kalaa, koska City Marketissa oli tarjouksena tuo. Pitääkö tästä zoomata jotenkin? Kuvaaks tää edes? Noniin, vähän zoomas. Noniin, me suolataan tää kala tänään, kun 22. päivä on mun syntymäpäivä, niin silloin se on viimeistään niinku syötävä. Mutta me niin otetaan etupeltoa tähän. Perkele, tässä on olevinaan joku hipsu, mistä voi napata kynsillä kiinni, mutta otetaan noilla. Zoomaa taaksepäin, kun pitää näkyä myös kuka sen tekee ja miten se tehdään. Noin. Voin sanoa, että helvetin hienosti leikattu lohi. Voin veikata, että siellä on suomalaisia työntekijöitä tuolla lohitehtaalla, ketkä on tän tehnyt, koska laatu näyttää erittäinkin hyvältä. Tällä ongelma, että tää mun kuvausalusta osuu justiin tohon tohon laatikon jalkaan. No älä nyt putoa sinne. Jalustan kanssa pitää olla tosi tarkkana. Arkki. Kelmu. Noniin. Vahva alumiinifolio. Niin eiköhän me ruveta siitä rakentaa, että pannaan se kunnon folio tohon noin mitataan sen. Tää on vaan amerikkalaisia katsojia varten, että mitataan niin vähintään servoletin verran tätä alumiinia tähän. Niissähän ei ole kuulemma yhtään, ne on pelkkää terästä, mutta vedetään vähän pitkäksi tässä kohtaa ja vittu, mulla vähän putoo iteltäkin tää resepti pois, mutta mä oon pessyt kädet, mä voin varmistaa sen vielä. Kaikki miehet tietää, kella on vaimo, niin se kalan haju. Mä yritän ottaa ton tosta. Miksi mä voin pötkäyttää sitä? Ei tuo voi olla paskanen tuo ulkokuori. Mä otan sit tosta kiinni vai.
tonne yläreunaan. Noin ikkästi. No City Marketin kuittiin voisi tietysti pyyhkiä kädet. Se on pääsiäisen kohdalla niin suurin pyörtein tällä kohtaa. Vittu se osui vähän vinoa tohon. Pystyisi livettään tässä. Anteeksi kirosana. No niin, jotenkin arvasin, että ei oikein meillä luistaa. Se oli vähän kuin entisen vaimokin kanssa, että ei oikein meillä luistaa. Eli kuitis oli lohehinta. Sinihomejuusto. Onko se ollut kännissä se, kun se teki näin hiton pitkän listan se, että musta tuntuu, että se on joku toisenkin ostokset. Sandelsi, tölkkipantti. Vittu mä mitään tölkkipantteja sinne vienyt. Tölkkipantti. En ole yhtään vienyt. Mehukatti. No joo, tunnustan. Viipurilainen lähipala. No, varmaan oli kaverin siinä. Lankkuperron on ok. Noi on ulkofilepihvit on ok. Tuleeko tuohon varjo tuohon? Via peconin parmesaani. Mitä helvettiä. Perinteinen. Kalinkajukurtti. Kindermunia. Joo, se on ok. Puh. No, City Market Laune. Osas ottaa multa noista rahat pois, niin kai mä oon ne sieltä sitten ostanut. Ja toi ei ollut pierunääni, vaan mulla hinkkas jalka tohon lattiaan, niin me maustetaan tää kala ihan puhumalla. Ei vittu, tää on ihan tavallista suolaa. Sen verran katsojille tässä, että onko tää kamera pyörinyt tässä ollen? On se kai. Älkää ikinä laittako sitä hienoa suolaa tohon loheen. Tai jos meinaatte savustaa tai jotain, niin se menee ihan överiksi se homma. Niin tässä on tällainen noukka. No ei se edes pysy. No pysypäs. Kato. Niin tästä merisuolaa, koska se rupeaa ihmisestä näyttämään, että merisuolaa rupeaa olla jo liikaa vähän, niin se silloin rajoittaa sitä suolaamista, mutta myöskään se, tossa on, voin kuvitella, että siinä on jo aika paljon liikaa, mutta se kalan liha ei ota määräänsä enempää vastaan sitä. Kun se on tällaista karkeata hommelia, vähän niin kuin lumihiutaleita, niin siitä ei saa liian suolasta. No, nyt kun mä mietin, että mitäs helvettiä mun piti muuta sinne laittaa, niin mikä? Nyt mä oon saanut jotain sellaista lahjaksi, mistä mä en tiennytkään. Niin pitää tehdä tosi varovaisesti. Tää on vähän niinku tuona, mitä te kaikki käytätte, koska se on helppoa, niin se toi sitruunapippuri. Mä en käytäkään sitä tässä ollenkaan. Kynsiä kun ei ole, niin ei saa kyllä pakettia kovin helposti auki.
Nyt on joensuulaiset osannut kyllä kusettaa karjaa. Eikö se onkin tossa? Mä ripsautan vaan tätä. Mä en pan liikaa tätä, kun mä en tiedä yhtään mennä, kun mulla ei kokemusta. Miten tää reagoi tämän kalan. Saattaa olla jopa lihamauste. Mutta hieno tuolta luulin, että ei Joensuusta, mutta onkin Hollolasta. No mutta anyway. Veikkaan, että tässä kalassa on nyt tää suolat ja pelit ja pimppelit tehty jo tarpeeksi hyvin. Vähän levitellään vielä. Niin. Onhan mulla täällä tuolla tilli. Eihän sitä jätetä tästä pois. Tää on niin justiinsa se. Tää tillihommeli, niin sit kun tosta jää yli, niin sen pystyy kuivattamaan vaikka ja sitten pystyy kaapia helvettiin tässä, jos joku tykkää, ei tykkää tillistä, niin mun mielestä näyttää hyvältä. Tuohon rasvapuolelle voisi vähän pitää. Noin. Mitäs sanotte? No vähän on kökkösiä, kato kun on pikkasia santelsia otettu. Niin. Jos ei tosta maistu tämä kala, on paksumpi puoli, niin mä nostan vähän enemmän. Itse ei maistu mistään. Maustu. Ja nyt kun mä huomasin taas, että päin persettähän mä oon tän tähän laittanut, niin muistatte, kun lapsena käytiin niitä kursseja, tai siis oppitunteja, missä piti viikata vaatteet. Oliko se köksää vai mitä? Niin siellä tämän homman otti ihan päin persettä. No, se nyt meni jotenkuten. Annakin ottaa tälleen vääristepäin. No katos. Mitääkö leipusseri? Iso leivinälkki. Nyt se tossa. Se on eri mittoja, nimittäin jos on 60 senttinen uuni, niin anna perkele tällaisen leiviarki ineen. Koska muovipussi on mun mielestä aika paska temppu tälle kalalle. Ja kyllä se just yksin menee, että tää vähän vinottaa. En halua, että se kala rupee muhimaan niinku. Ei tää nyt vittu mitenkään riittänyt. Oli mun pointti, ettei tää kala rupee hikoilemaan. Mä oon pätkän teippiä.
Nyt kun olen idiootti, niin en ottanut kuin yhden pätkän tuossa keittiössä. Mä voin nämä päätkin tulpata. Ja vittu tää tähän tarttuu ollenkaan. Pannaan kumppari ympärille. Kuminaava. Tälle ei tapahtu teipille, mitä yrittää liimata voipaperiin. Mä panen kumpparin tohon. Eli käytetyn kortson tai jotain. Mulla on jäänyt näitä renkaita tähän elämän varrella aika monta tohon. Mä oon nyt pyykkikoneesta sitten ottanut talteen, kun mä ihmettelin, että pitää helvetin ruskeita juttuja tuolla. Ei, että on liian tiukka nyt. Ymmärrättekö te? Mä panen yksinkertaisena sen tähän. Ihan tähän joku kiristin täytyy löytää, että tää pysyy paketissa. On näitä Ikean juttuja. Pysyykö tää täällä? Katos, kärpänen katos. Voi perkele, kun aika vinossa oli kamera. No mut anyways. Nyt toi kala on tossa niin suolautumassa ja maustumassa. Tääkään ei mene hukkaa, koska mä huomenna silppuan sen ja kuivataan sen tuolla. En mä osaa kuvata. No mutta anyway, siellä on sellainen astia, mihin mä laitan aina tillit kuivamaan. Ja ne saa mukavaa makua siitä, että ne saa asua meillä. Tämä on siitä ikävää, että jos et sä vie sitä heti tonne muoviroskikseen, niin se rupeaa huomenna haistattamaan ihan helvetin pahalle. Tiedättekö te, kun muistan sellaisenkin jutun, että Lahdessa oli sellainen ravintola, kun niin Lahdessa oli sellainen ravintola kuin Bugatti. Ja siellähän tuli käytyä sitten nuorena miehenä. Ja sitten tuli tosiaan herättyä sitten. Tää on aika paska vitsi, älkää ottako tosissanne, mutta tuli herättyä tavallaan niinku tällaisen lohifilepaketin vierestä sitten aamulla ja sitten mietti aina, että no minkähän perkeleen takia tai hemmetin takia on vähän paskan maku, tai siis oli vähän erikoinen maku suussa. No sitten kun sitä selvinpäin mietti, niin kyllä se aina sitten selvisi. Mutta että nyt meillä on tossa lohi ja meillä on tossa melkein 300 € kuitti tuolta Citymarketista. Terveisiä Mikolle tai jollekin Veijaselle, että kyllä te vittu meitä ryöstätte aika surutta, mutta onhan meillä nyt sitten kuitenkin joku plussakortti. Niin. No mä laitan ton nyt sitten jääkuoppiin savolaisittain ja sitten mä yritän editoida. Vittu mä mitään editoin. Mä laitan ihan raakana tämän videon tonne YouTubeen, koska mä oon mikään editoija. Mä oon paskan puhuja. No ei vittu tätä kättä. Nyt mä tein sen virheen, että mä työnsin sen lohipussin tonne. Ja sit tää pikkasen rupee haisemaan tossa, kun en mä viitti nyt tuhlata tiskiainetta, niin
Mulla saattaa olla aamulla sellainen fiilis, että mä oon ollut naisen kanssa jonkunnäköisessä interaktiivisuudessa, mutta tää menee nyt tänne. Lupaa vielä talouspaperi tohon alle, koska mä epäilen vahvasti, että se vuotaa tosta paksummasta päästä. Pannaan noin. En valehtele yhtään. Tein omasta mielestäni aika hyvin. Lohen lonkare on tossa. Ja kyllä se saa samalla hyllyllä olla kuin maitokin. Ja sitten täällä jääkaapissa ei ole oikeastaan muuta kuin tomaatteja. Täällä on mitään. No yksi tölkki näkyy olevan kaljaa. Se siitä. Saatan sen juoda huomenna, mutta ovi on ainakin ihan täys kaiken näköistä kamaa ja täytyy huomenna vähän katsoa, että minkä näköistä kastiketta tolle kalalle sitä veivataan. Mutta tässä oli tää tämänkertainen, ei tää ollut Karin kokkikoulu, se tulee huomenna. Ja noin poispäin. Niin siirretään näistä omille paikoilleen noin sakset ja ei vittu, tää oli yli 200 tää kuitu. No, sellaista se on tämä pääsiä. Vesikannu kuuluu olla siinä, toi tossa. Leivänmurut täytyy ottaa talteen. Noin, sitten. Jos joku ihmetteli sinistä mukia tuolla, niin se toimii edelleenkin, niin siellä on tuo banaanikärpä sansa ja se on toiminut niin helvetin hyvin, ettei niitä ole enää paljon näkynyt. Se on varmaan sellainen kevään juttu. Niin. Nyt mä lähden sitten editoimaan tätä videoa ja katsotaan, että tuleeko tästä. Täytyy mennä tarkistaa, kuvasko tää kamera tästä yhtään mitään. Mutta tuli vähän pitkä video, mutta koittakaa kestää. Kiitos.